Palautumispaketti kiireiseen arkeen -verkkokurssi. Onko sinusta joskus tuntunut, että elämä juoksee ohi? Tai tuntuuko sinusta tällä hetkellä, että elämä juoksee ohi? On ehkä saattanut tuntua tältä jo jonkin aikaa. Ja siellä yrität vaan jollain tavalla pysyä perässä. Elämä on täynnä kiirettä, suorittamista, jatkuvia askeleita eteenpäin. Tuntuu vaan, että se on yksi oravan pyörä koko elämä. Siellä on työtä ja perhettä ja paljon velvollisuuksia. Saatat olla töissä ja kun tuut kotia, niin oot ihan rättiväsynyt, etkä jaksaisi tehdä enää yhtään mitään. Ootat vaan sitä, että saat kohta laittaa pään tyynyyn ja käydä nukkumaan. Saattaa olla, että moni ihminen puhuu sulle, että pitäisi alkaa pitää itsestään huolta ja käydä vaikka salilla tai kävelemässä tai syödä terveellisemmin. Ja moni on varmaan saattanut sanoa, että hei, koitas ottaa itsellesi aikaa, mutta siellä vaan niin kuin menet eteenpäin, etkä kuule näitä asioita ollenkaan. Sitten hukkaa itsensä, ei oikein enää kohta tiedä, että kuka minä oikeastaan olenkaan, mitä minä haluan, miksi tämä elämä on mennyt tällaiseksi, mitä tässä on tapahtunut. Ja kun se elämä on tullut siihen, niin sitten on vaikea löytää sit aikaa itselleen, eikä sit osaa oikein enää edes ottaakaan. No nyt on aika pysähtyä. Nyt olisi sun aika hengittää. Jonkun takia sinä olet tänään katsomassa tätä videoa. Minä saatan vähän ymmärtää, että miltä sinusta tuntuu. Itse 3 lapsen äitinä ja ruuhkavuodet takana moni ajatuksia siitä, että munhan nämä pitää tehdä ja kukaan mun näitä ei tee ja kuka näitä sitten tekisi, jos en minä näitä tekisi ja nämä hommat sortuu, jos en minä ole koko ajan näitä tässä hoitelemassa. Ehkä vaikea luottaa muihin ja antaa niitä tehtäviä muille. Aina on vaan tehtäviä. Aina tuntuu, että joka minuutti ja joka tunti on kaikenlaisia velvollisuuksia, mitä tarvii täyttää. Ja sitten kun tarpeeksi semmoista tarinaa itselleen kertoo, niin siihen alkaa uskoa, eikä näe oikein enää sit ulospääsyä, että miten hitos tästä pääsee ulos. Ja sitten kun koko päivän siinä tohottaa menemään, niin sitten alkaa illalla huomaamaan, että ei hitsi, en minä jaksa enää tehdä yhtään mitään. Ei enää jaksa. Ja sitten on sen niin kun vaikea jopa pysähtyä, kun on kauan aikaa mennyt, tohottanut eteenpäin, niin on vaikea pysähtyä. Että vaikka se keho ja mieli sanoo, että me ei jaksa enää yhtään, niin sitten kun tulisi se semmoinen pysähtymisen paikka, tai että vaikka voisikin pysähtyä, että olisi sitä omaa aikaa, että lapset vaikka olisi jossain ja saisi vähän aikaa levätä, niin sitten se mieli sanoo, että ei kuule, kyllä siellä, nyt kun sinä olet täällä yksinään, niin nyt siellä siivoat ja laitat, ja sitten sieltä saa näitä tehtyä, näitä, jos et siellä hoida näitä asioita nyt. Ja sekin pieni lepohetki menee niin kuin siinä. Ja tämä on ihan hermostollinen asia myös, että se hermosto pysyy vireessä, koska se pysähtyminen voi tuntua tosi vaikealle ja vaaralliselle. Ja sitten kun tällaista jatkuu kauan aikaa, niin ehkä tulee kysymys, että missä minä oikeastaan olen tämän kaiken keskellä? Mitä tässä tapahtuu? Mutta minä sanon sulle, että hidastaminen on mahdollista, ihan jopa sulle, joka on tosi kiireinen siinä arjessa. Minä sanon, että pysähtyminen on tällä hetkellä ehkä välttämättä ihan optimaalisin asia, mutta hidastaminen on mahdollista. Ja tämä palautumispaketti kiireiseen arkeen on suunniteltu just sulle, jolla kierrokset on aika korkealla ja tunnistit noista edellisistä itseäsi. Ja jos sä haluat löytää sen tasapainon ja ne voimavarat, niin silloin me suosittelen sun osallistuvan tähän kurssille. Tämä on just sulle, jos sä kaipaat niitä pieniä hetkiä, jotka oikeasti palauttaa. Ja tarkoitus ei ole pysäyttää sinua, vaan tarkoitus on nyt hidastaa ensin. Tällä kurssilla käydään erilaisia hengitysharjoituksia, millä pystyy palauttaa itsensä siihen optimaaliselle toimintavyöhykkeelle tai oikeastaan niin kuin rauhoittaa sit hermostoa.
Harjoitteita ei ole montaa, niitä on ihan muutama. Oli oikeastaan mikä osa-alue tahansa, niin ihan muutama. Ja se on ihan tarkoituksella tehty niin, jotta sulle ei menisi sit siihen aikaan, että voi vitsi, kun näitä on nyt 20 harjoitusta ja mun pitäisi täältä valita, vaan minä olen valinnut semmoiset harjoitteet näihin osa-alueisiin, jotka on tehokkaita, jos niitä tekee. Ja hyvin pitkälti ne soveltuu melkein kenelle tahansa. Puhutaan mindfulnessista, tietoisuustaidoista, ja me ei vaan puhuta siitä, vaan siellä on konkreettisia harjoitteita, miten tietoisuustaitoisia voit ottaa osaksi arkea. Ja hyvin vähän on teoriaa tällä kurssilla, koska teoriaa työ saatte sitten haettua sieltä internetistä ihan miten haluatte. Sitä on pullollaan siellä, jos haluaa tietää, mitä on mindfulness ja mitä hengittäminen todellisuudessa tekee. Minä haluan antaa sulle konkreettisia työkaluja, jotta sinä pääset siinä omassa prosessissa eteenpäin. Ja puhutaan unesta ja palautumisesta, tai oikeastaan ei niinkään puhuta siitä, että mitä se unettomuus tekee tai onko sulla unihygienia kunnossa, koska siitäkin sä pystyt lukemaan tuolta netistä, vaan mitä siellä voit tehdä sen eteen, että sä voisit nukkua levollisemmin. Ja se ei ole pelkästään vaan se hetki, minkä sä tekisit jonkun harjoitteen siinä hetkessä, vaan se koko päivän vireystila vaikuttaa siihen, mitä sulla sitten tapahtuu siellä illalla, kun sä yrität käydä nukkumaan. Eli nämä on helposti käytettäviä harjoitteita, mitä sinä pystyt integroimaan sinne sun arkeen ja vaikka työpaikalle. Ja ihan muutama minuuttikin päivässä auttaa näissä harjoitteissa. Ja ne muuttaa oikeasti tosi paljon ja jostain pienestä on lähettävä liikkeelle. Ja jos sä lataat Zenlerin sovelluksen sieltä sovelluskaupasta, niin sä pystyt näitä äänitteitä kuuntelemaan oikeastaan missä tahansa. Eli palautumispaketti kiireeseen arkeen. Eli ota sit aikaa, se pieni aika nyt itsellesi ja tästä lähtee liikkeelle. Eli suosittelen aloittelemaan ihan vaikka heti. Moikka!